Voi hittolainen, mä lähden kahtoon. Lähetän kahtoon. Päivää kuin ilta. Pimeä on saapunut ja tiedättekö te mitä se tarkoittaa kalastajalle? No sehän tarkoittaa mateen pilkintää. No niin, elikkä vuosi sitten oltiin Oulujärvellä samoissa hommissa ja nyt ollaan sitten Suolijärvellä ja tultiin semmoselle paikalle, mistä on koukulla ainakin joskus saanut madeetta. Ja minä vähän esittelen, minkälaisilla välineillä ja syötteillä mennään. Eli nämä on niitä Kajaanin Kattilanjärvestä saatuja ahvenia. Mulla oli pakkasessa ne ja minä palauttelin kahtia, kun oli pikku ahvenia. Otan tästä tämän pyrstöpään. Eli tässä on tämmönen paksu mötiikkä, mademorri. Oliko se 0,30 kuitu tässä siimana ja sitten ihan jarrullinen tämmönen kelaa tässä ja hampi tuolla. Jännästi vasemmalla puolen, kun tottunut aina se oikealla puolen. Tuli ostettua tämä paketti, kun eka minä, että raskii kovaa, lähettäkö puuvavaalla liikkeelle, mutta kun tavallaan tätä voi käyttää sitten muuhunkin. Että vaikka jos se kirjolohi pilikillä voisi olla hyvää jopa. Tai mitä sanotte, jos rautupilikillä. Taikka sitten kesällä, jos haluaa pilikkien vennestä. Hajuun ja muun perusteella se tulloo sitten. Tuosta on muin pistettä. Onko näin hyvä? Pyörätettäkö, onko se vielä? Sitten kun se tulloo tuohon, niin tää pitäisi silloin osata nykäästä. Lähettiin laske. Nyt on jo pohjassa. Tässä on ehkä metri pari. Ehkä pari metriä. Nyt pannaan hiukalle tuo. Ja nyt kun se on pohjassa, niin eikä siinä muuta kuin näin. Tää piti oikein pöllyttää. Niin. Pöllytetään aluksi. Se vähän niinku imaisee tuonne. Vähän mutaa pohja mahtaa olla tässä. Semmonen hiekkapohja tasainen olisi hyvä. Ja sitten minä vähän jännitän sitä, kun minä en ole ikinä saanut madeetta tällä tavalla. Että miten tunnenko minä sen sitten hyvin, kun se on siinä ja saisi niinku koukutettua sen. Pimeetä touhua niin sanotusti. Nyt on joku 12 pakkasta. Hyvin tarkenne. No niin, minäpä kokeilen nyt seuraavalta reijältä. Ei tullut tuossa mitään, vaan Esko puhuu, että vähän niin kuin olisi tuntunut. Tuntuu kauempana, niin en tiedä. Saattaa olla kuviteltu tuohon. Minäpä kokeilen tästä. Joo. Ei kovin hyvällä vedessä vissi on. Sitten muutellaan taas pohjaa. Tässäkään ei ole kivikko onneksi, että ei ole kiveä. Me vähän lähdettiin ehtimään nyt näitä paikkoja sille, että Esko meni tuonne, vähän lähti toiseen suuntaan. Tässä on yksi saari, minkä viereltä on saanut maettani aiemmin, niin se lähti tuonne toiseen suuntaan. Ja minä olen tässä tänne toiseen suuntaan sitten mennyt meen, mistä on joskus koukulla saanut. Pientä liikettä koko ajan pientus. Onko teille tuttua tämä homma? Sehän on, jos työpäivän jälkeen ei ole tekemistä, niin lähtee maepilikille. Jos kalastus kiinnostaa. Kun aina puhut tätä pimeässä, ei voi mitään tehdä, niin tätä aina hivo pitää. Ja minusta tämä on jotenkin niin hauska. Hauska laji, tämä matteen pilikin. Erilaiset olosuhteet. Niin, kelloaika. Sitä minä en ole ihan varma. Pimmällähän tätä tehdään, vaan
että kuin myöhään yöllä sitä yleensä saadaan. Onko teillä tietoa tai kokemusta? Nyt on kello nimittäin, että on 7 ja ne tahon nykyään jaksa valaa vaikka kovin myöhään. Siksi ei viiti kovin myöhään jättää. Jos joku pari tuntia on näin tässä voisi. 10. päivä helmikuuta ja päivä ennen residentin vaaleja. Huomenna vaalit sitten. Kyllä sitä pitää vähän tuijottaa. Olisi se kyllä jännä saada matiikka. Tietähän peukkuja. Ei tässä ole kuin kolmas reikä vasta. Mä vähän etiskelen sitä paikkaa, kun sitä puhutaan niistä polokkuista, matteen polokkuista. Niitä vähän etiskellään. Jatketaanpas harjoituksiin. Joo, kairasi uuden reijän. 4. reijä. Jos joku ihmettelee, miksi mulla on kertakäyttöhanskat, niin oli siksi, kun haisin ja syöttikalat niin kauhean pahalle. Ei viti laittaa sitten. Oliko? Eskolla oli tarppi. Voi hittolainen, mä lähden kahden. Nyt lähdetään kaikki. Kulleksi takas. Tuntuu niin kuin olisi liikkunut tuo syötti tai se. Sitten kun lähtiin nostamaan, niin oli tosi raskaan tuntunut. Ja ihan niin kuin olisi pari kertaa vähän niin kuin potkassa. Jaa, se olisi mennyt kovaa asti, kato. Niin minä yritin, mutta kun se ei. Niin, eihän se välttämättä. Olikaan se jotenkin sitä pyrstää siltä syömässä. Kato. On siinä ollut, kato joku. Tässä kohti se voi olla paikka, minkä nyt tunnassa. Nyt saattaa löytyä alue. Se saattaa olla sille, että ne on samalla alueella aina. Voi vettä. Alako jännittää. Voi vettä, jos mukava saa. Nää pitti vähän niin kuin siinä pohjasta muutama, olisiko puoli senttiä ylöspäin. Joo. Siinä. Kävi näykkimässä. Näytti. Ei se vittu kun näytä. Itse. Tuossa ei kähtää. Niin. Jos se vähän tuntui se koukku siinä. Niin. Se otti se sarjen välissä. Mä katan jää itsekin tulla tänne päin. Tuli nimittäin tuossa katottua sitä. Joku video se oli Matteen pyynnistä, niin sanoi, että ihan samalta alueelta, vaikka oli tikutettu niin kuin reikkiä täytteen, niin samalta alueelta oli sitten tullut ne matteet. Tehän, että minä siirryn tänne. Dodi, minä tulin nyt lähemmäksi tuota Eskoa, joka tuolla kaupan päämattoon tässä on. Katsos, kun voi olla niin, että se made ykellä alueella liittyy. Useampia. Nyt meni kyllä kiveen päälle niin kovaan tuntunen. Onko se hyvä edes kiveen päälle? Joo, jatketaan tällä alueella. Niin lunta sateelle ja muuten kiva näkyy silti tähti taivas tuolta. Taas nää. Nonni. Nyt me tehdään viimeiset reijät. Esko teki viimeisen ja nää tein viimeisen tänne. Ja sitten me mennään tuonne, missä mulla oli ne koukut, niin sinne kotirannan tuntumaan. Se on toinen mahdollinen paikka. Mattele. Niin. Ei tullut enää tärppiä Eskolle. Se lähti muualle. Matiikka, enkä minäkään tuosta läheltä saanut sitten. On tämä hauskaa puuhaa, kannattaa kokeilla. Pintaa myöten meni keleikka, kun tultiin tän. Pari kertaa kiven päälle sattunut, tuossa toisella kulmalla oli kiveä. Tässä on ehkä tämmönen kova
ihan normipohja, ehkä hiekka. Nyt meni näköjään. Loppu GoProsta. GoProsta loppu tuota se. Tässä on semmoinen salaa, tuommoinen valo on mukana GoProssa itessään. Siinä ei kyllä kauan kestä akku, vaan enää kyllä kestä näissäkään GoProssa. Tietäjät tietää, jos omistaa GoPro. Jotenkin mukava olla nyt, semmoinen rauhallinen tunnelma täällä pimeässä olla. Mutta silti jännittävä, sama jännitysmomentti koko ajan. No mulla jää nämä kertakäyttöhanskat vahingossa käteen, kun pistin sitä syöttiä ja ajattelin, että nakkaa sitten pois ja laita lämpimät hanskat. Vaan eihän mä nyt tarvinnut lämpimiä hanskoja, vaikka täällä on 12 pakkasta, niin ei palaile yhtäkään siihen. Arjesta sen verran vaan, että sehän on mennyt tosissaan töissä tässä nyt pari viikkoa, niin tälleen viikonloppuisin nämä videot sitten tehdään ja eipä kuulu kyllä sen ihmeempi. Ihan tavallista arkea. Ja mukava viikonloppuna aina päästä välillä tuulettaa aivoja harrastusten pariin. Semmoista rauhassa hiljas elloa ollut. Mulla saapi seurata Instagramissa ja on siihen se Instagramiin laittanut Hiltusen Laura siellä. Mulla on nyt jäänyt vähin se päivittäminen, kun ei ole joutanut. Ja eipä sitä ole hirveästi ollut aiheita. Niin kunhan tämä aina ehtisi tämän videon tehdä viikonloppuisin YouTubeen, kun se on pääkanava, niin se on tärkeintä. Kyllä minä vielä päivittelen Instagrammiakin paremmin kuin ehtii. Tuossa keväämällä tai maaliskuun alusta alkaen parempi. Jäähänpä vielä vähäksi aikaa tähän kuulostelemaan ja kohta lähdetään pärräämään keleikalla seuraavan paikkaan. Kuten kuulette, niin keleikka siellä roplattelu. Niin, nyt lähdetään tuonne kotiiraamaan tuntumaan kulukeumaan ja hyvinhän se kattuu. Tiedän nämä. Tarkoitus olisi tehdä semmonen rassuvideo tässä jonkun ajan päästä, kunhan on lämpimämpi keli pihalla, niin laitetaan se imunappi tuohon ja imunappi laitetaan tuohon ja sitten auton pitää tuommoisen suodattimien vaiheen. Semmosta sitten. Ollaan aika lähellä sitä paikkaa, missä mulla oli koukut viimeksi ja siitäkin sitä madetta on tullut, vaikka ei juuri silloin tullut. Enpä tiedä tullutko nytkään, mutta yritys on kova. En minä vielä lähde kotiin, ihan ainakaan vielä. Se on siinä samalla lailla kuin aiemminkin. Paljon tässä on vettä. Vähän eri lailla vettä tässä. Äiti soitteli ja oli jo huolista. Eihän olla eksytty, kun niin kauan olla. Eihän tässä vielä kauan ole. Äiti kato huolehti. Mitähän se on niin. Tai ei tässä enää eksytyä, kun ollaan kotirannan tuntumassa. Vaan äkkiä se näyttää erilaiselta pimeällä kuin tuolla ajelee ja kulkee. Vaan eihän me kaukana oltu oikeastaan. Sanoo, että 15 talolla pakkasta, niin varmasti täällä kun tänne laskeupi, niin se on lähelle parikytä. Alkaa jo pikkusen tuntuukin siltä, että on jo vähän kylmempi. Alkaa tuntua joku melko monta kairattu jo tässä, että ei oikein jaksa enää. Jotkohan ne käyttää sitä moottorikairaa. En minä tiedä. Minusta tuntuu, että en minä oikein sitä. Mä oon ajatellut, että pitäisi itsellä jaksaa kairata. Onhan se kätevä siinä, että jos monta tekköä perään jälkeen. Tuloa pahan liikuntaa, kun kairaan. Nyt kyttelyys on vaan jatkuu.
Saattaa se olla, että ei maetta tulla. Mutta mukavia kokemuksia nämä. Ajaa, olle ehkä sitten löytyykin vielä ne paikat, kun aika saa kulukkoa aina, kun ei ole hirveästi tullut kyllä kulettua täällä. Täällä Majepilikillä. Koukkuja on näillä paikoin pitänyt, ei Majepilikillä olekaan. Nyt kairasin pitelläni kyllä viimeisen reijän. Kohta on 10 kello. Koko yöhän täällä varmaan pitäisi olla. Ei jaksa olla. Ei. Mukava laji tämä. Kunhan vaan hyvät otsalamput. Meilläkin on tuommoiset ladattavat. Puhelimen laturilla voi ladata. Joo, Majepilikinät oli siinä ja yli 10, puoli 11, kun se on kello, niin. Joo, mukava oli kyllä käyvä, että ei yhtään harmita, vaikka ei nyt tullut sitä maetta. Ja 16,6 pakkasta, että oli siellä se parikymmentä varmasti tuolla allalla. Ja lillihikkä se siellä on. Niin, se ei kyllä lillihän mene nukkumaan. Mä eihän se kissa yöllä nuku, kun se yöllä yöllä valaa. Niin. Liliana katsoo ikkunasta monesti yökauit, se kattelee aina joku kissa kulukko tuolla, niin äiti tuolla. Se UMK, kun siellä näkyy. Onhan siellä jotta aina ihan hyviä kappaleita tai menetteleviä, sanotaanko niin. Ei kovin hyviä ole kyllä vielä ollut. Ja ruokaa se vaan mielessä, joo. Mutta yleensä se on sitä samantapaista. Samantapaista renkutusta, niin jaksa kuunnella. Ei. Jokaista nukkumaan kohta vissiin lähettä. Yöpajassa oli. Kahtoopa taas, mitä sitten seuraavalla kerralla tapahtuu, että onko rassinkkiä vielä. Riippuu vähän ilmosta, kun ei viiti tosissaan tämmöisillä kauhean kylmällä lähteä tuonne, että kelekka kuitenkin primerillahi toimii, niin ei ole kiireellinen tuo imuasia ollut, mutta pitäähän se kuntoon tässä laittaa. Tuolla viikolla aina niin töissä ja saattaa välillä vähän pitempikin päivä tulla, niin ei ole. Ei sitten. Ei nyt alkaa jo väsyttämään. Niin mukavaa, kun olitte linjoilla siellä ja kahtelemassa ja palaattapa seuraavissa kuvissa ja tunnelmissa. Se on hyvää yötä ja heipo dei!